joka aamun pakko pulla. Elämä. Yksityisyrittäjyyden äärimmäinen muoto. Kova harmaa. Yksilön valtakunta. Elämän tapa ja asenne. Kaikille vapan lukijoille terveisiä ja semmoinen elämänohje, että elämästä voi tehdä just niin kivaa kuin itse haluaa ja ei kannata ikinä pyytää mihinkään lupaa, tekee vaan. Sitten jos menee mönkään, niin pyytää sitten anteeksi, mutta sen kun tekee vaan.